Ja tässä nähdään vain mikä tuska on Pitkämäellä, koska hän ei missään tapauksessa tietenkään. Tässä nähdään tämä heitto, siis Pitkämäen kolmannen kierroksen heitto lähtee tästä ja se kaartaa tuonne vasemmalle pituushyppypaikalle, jossa miesten pituushyppykilpailu on täydessä vauhdissa. Ja siellä on Salim Saidiri ja se napsahtaa suoraan siihen rintaan tuohon kylkeen. Oikeaan kylkeen ja jää siihen vähäksi aikaa vauhdissa. Ja siellä on Salim Saidiri ja sen keihäskilpailu latistuu tavallaan fiiliksen. Siinä nähdään, kun se tulee Andrew Haun ohitse. Ja se on Salim. Tuleeko se kyllä Salim Saidiri käteen? Tällä kuvalla ei kyllä kannattaisi herkutella enää. Se on Salim. Se tulee tuonne, tuonne siis tulee tuonne kylkeen, kylkeen